Hämppäläinen pömppäläinen. Noin. Kova on nälkä. Missä sun vauva on? Nyt sä voisit tuoda sen vauvan taas tänne, kun nyt on tämmönen parempi ilma kuvailla. Oli niin sateista, kun sä toit sen vauvan tänne. Tai pilvistä. Joo. Joo. Noin. Järkyttävä nälkä. Se on kuin Metsämäni sanoo, että mahdottoman pieni ja mukava. Niin. Joo, Metsämänikin tykkää pienistä ja mukavista. Lähetetäänkö se sille tää video? Joo, lähetetäänkö sille? Joo, voi olla, että lähetetään. Täällä myös lässytetään. Niin. Se ei ole ollenkaan paha asia. Joo, me lähetetään Metsämanille tämä koko video. Kyllä niin hyvä video. Joo. No niin.